Oikein hauska olla täällä tänään ja hienoa, että jos siellä tämän tilan ulkopuolellakin on vielä väkeä hereillä näin pitkän päivän päätteeksi ja yritän ripeästi nostaa tässä joitakin ajatuksia, millä tavalla ulkomaalaistaustaiset ja etniset vähemmistöt pitäisi erityisesti ottaa huomioon silloin, kun meidän tavoitteena on lihavuuden ehkäisy ja lihavuuden hoito. Eli mitä me asiasta tänä päivänä tiedetään. Ja ennen kuin Päivi saa tuolta noita dioja auki, niin mä voin aloittaa kyllä tästä ihan sujuvasti. Eli mä haluan aluksi nostaa esiin sen, että täytyy muistaa se, että silloin kun me puhutaan Suomessa asuvasta ulkomaalaistaustaisesta väestöstä, niin se ei ole mitenkään yksi yhtenäinen tietynlainen ryhmä, vaan hyvin kirjava joukko, hyvin erilaisella taustalla olevia ihmisiä. Ja sen takia mä itse en pidä tästä nimikkeestä maahanmuuttajat ollenkaan, koska meidän täytyy muistaa, että siellä joukossa, joita me käytetään usein nimikettä maahanmuuttajat, on paljon Suomessa pitkään vuosikymmeniä asuneita ihmisiä, jotka kokevat itsensä täysin suomalaisiksi. Ja sen takia ehkä tämä ulkomaalaistaustainen on vähän parempi nimike. Se kertoo siitä, että he ovat tulleet joskus Suomeen tai heidän vanhempansa ovat tulleet Suomeen muualta. Otat sä Päivi sieltä sen seuraavan slide. Eikö mä saan itse tästä? No niin, sori. Eli siellä on monenlaista asiaa, jotka vaikuttaa heidän terveyteensä ja hyvinvointiinsa, joka kannattaa pitää mielessä silloin, kun mietitään myös lihavuuden ehkäisykeinoja tai lihavuuden hoitoa. Että he ovat voineet tulla hyvin erilaisista olosuhteista kuin missä me olemme eläneet. Heidän yksilölliset ja elinolaisiin liittyvät tekijät täällä Suomessakin voi olla hyvin erilaiset kuin mihin me olemme tottuneet. Ja me emme aina pysty ymmärtämään ja mieltämään kaikkia sitä, minkälaista kuormaa heillä saattaa olla, mutta myös sitä, minkälaisia vahvoja voimavaroja heillä voi olla näihin asioihin liittyen. Eli ensimmäinen asia muistettavaksi on se, että älä leimaa, älä oleta tietynlaiseksi silloin, kun kohtaat ulkomaalaistaustaisen asiakkaan. No mitä me sitten tiedetään heidän terveydestänsä ja hyvinvoinnistansa Suomessa, niin me ollaan THL:ssä toteutettu ja useita väestötutkimuksia ulkomaalaistaustaiseen väestöön kohdistuen. Ja viimeisin näistä on tämä Finmonic-tutkimus, ja mä nostan esiin muutaman tuloksen siitä. En lähde tämän tutkimuksen yksityiskohtia nyt sen enempää tässä kuvaamaan. Tämä tutkimuksen vastanneiden lukumäärä maaryhmittäin kertoo nyt sellaisen viestin, mikä täytyy muistaa muutenkin, koska tämä edustaa tätä meidän Suomen ulkomaalaistaustaista väestöä. Me usein puhutaan maahanmuuttajista ikään kuin he olisivat vain jotain afrikkalaistaustaisia, mutta muistetaan vielä se, että suurin osa meillä Suomessa ulkomaalaistaustaisesta väestöstä tulee ihan tästä meidän läheltä. No se, mitä nämä tutkimukset meillä on osoittaneet, niin sekä itse raportoituun tietoon perustuen, eli mittauksiin perustuviin tietoihin perustuen, näissä ryhmissä, eri taustaryhmissä lihavuuden yleisyys vaihtelee hyvin paljon. Ja varsinkin sitten vielä miesten ja naisten erot vaihtelee hyvin paljon ja enemmänkin kuin meidän suomalaisessa koko väestössä yleensä. Sitten jos me niputetaan kaikki ulkomaalaistaustaiset yhteensä, ne eivät juurikaan eroa suomalaisesta koko väestöstä. Mutta se, missä tämä, mikä näissä tuloksissa on merkittävää ja johon pitäisi enemmän miettiä enemmän ratkaisuja, on se, että ne ryhmät, joissa lihavuus on yleisintä, on nimenomaan Lähi-idästä, Pohjois-Afrikasta ja muualta Afrikasta tulleet naiset. Ja sitten kun katsotaan ihan tällaista maaryhmäkohtaista tietoa, niin kuin meidän maamututkimuksessa, niin somalialaistaustaiset naiset. No, mitkä tekijät on sitten siellä taustalla, että lihavuus näissä ryhmissä on näin yleistä? Niin katsotaan vapaa-ajan liikuntaa harrastamattomien osuuksia, niin on hyvin paljon linjassa siihen, mikä oli tuon lihavuuden yleisyys. Se on varmasti yksi tekijä. Ja siellä on monia asioita, mitkä ehkä hankaloittaa sitä vapaa-ajan liikunnan harrastamista näissä ryhmissä.
Ja siellä on tietysti monia muita tekijöitä, jotka on lihavuuteen yhteydessä. On alhaisempaa koulutustasoa, alhaisempaa työllisyystasoa, naisilla on enemmän synnytyksiä, on paljon mielenterveyden pulmia ja sitten tietysti ravitsemuksellisia tekijöitä. Ja siinä takia tuossa on mulla kysymysmerkki. Me emme oikeastaan tiedä Suomessa asuvan ulkomaalaistaustaisen väestön ravitsemuksesta vielä kovinkaan paljon. Ja sitten mitä haittaa siitä lihavuudesta on, niin se näkyy tietysti ulkomaalaistaustaisessa väestössä samalla tavalla kuin meidän muussa väestössä, eli diabeteksen yleisyydessä. Nähdään hyvin suuria eroja ja nähdään ne samat ryhmät, joissa korostuu se lihavuus, mutta nähdään täällä myöskin somalialaistaustaiset miehet, joilla lihavuus ei ollut yleistä, mutta diabetes on yleinen. No, mistä se sitten kertoo? Voi olla se, että nyt meillä on jonkun verran jo tutkimusnäyttöä tähän omaan tutkimukseen, mutta myös kansainväliseen tutkimukseen perustuen siitä, että BMI-lihavuusindikaattorina ei välttämättä ole niin selkeästi yhteydessä näihin kansanterveysongelmiin kuin tämmöisellä meidän niin kuin eurooppalaisella väestöllä. Ja toisaalta lihavuuden ja diabeteksen yhteys ei ole ihan yhtä selkeä. Ja näin ollen näyttää siltä, että esimerkiksi vyötärön ympärys ja vyötärön pituussuhde onkin huomattavasti parempia diabetesriskin osoittajia kuin BMI sinällänsä. Ja tämä antropometristen tekijöiden tarkkuus määrittää esimerkiksi tyypin 2 diabetesta on heikompi somalialaisia erityisesti kurditaustaisessa väestössä. No, tämä kertoo myös siitä, että meidän täytyisi kehittää riskinarviointimenetelmiä näihin kansanterveysongelmiin, jotka huomioisivat näiden ryhmien erityispiirteet. Välttämättä ne diabetesriskilaskurit, mitä meillä esimerkiksi tällä hetkellä on, niin ne ei toimi hyvin tässä näissä kaikissa ulkomaalaistaustaisissa väestöryhmissä. No, toisena mä nostan esiin nämä Suomen etniset vähemmistöt, ja heistähän meillä on hyvin vähän tutkimustietoa. Suomen tärkeä etninen vähemmistöryhmä voitaisiin sanoa, että on tietenkin saamelaiset, mutta meillä ei ole heidän terveydestä ja hyvinvoinnistansa millään tavalla edustavaa tietoa Suomessa. Ja romaniväestöstä on ollut iso tiedonpuute, ja ensimmäinen Suomen romaniväestöön kohdistuva tutkimus tehtiin 2017-2018. Erittäin haastava toteuttaa tässä väestöryhmässä, koska me emme voi heitä tunnistaa mistään rekistereistäkään, ja se, että miten he luottavat viranomaisiin, niin siinä on paljon haasteita. Ja sen takia voidaan sanoa, että jonkinnäköistä suuntaa antavaa tietoa tämä Roosa-tutkimus meille antoi, mutta en voi väittää tässä, että tämä on täydellisesti Suomen romaniväestöä edustavaa tietoa. Mutta se, mikä siellä on hyvin selkeä, että näistä henkilöistä, jotka osallistuivat meidän Roosa-tutkimukseen, ylipainoisia ja lihavia oli huomattavasti enemmän kuin meidän koko väestössä yleensä. Ja erityisesti lihavien ja vyötärölihavien osuudet on huomattavasti korkeampia kuin meidän väestössä yleensä. No, siellä on varmaan takana hyvin paljon näitä samoja asioita, mitä ulkomaalaistaustaisessa väestössä, vähäinen liikunta, ravitsemukselliset tekijät. Edelleen näistä me tiedetään liian vähän. No, toki tiedetään se, että romani naisten liikunta oli tämänkin tutkimuksen mukaan huomattavasti vähäisempää kuin suomalaisessa keskivertoväestössä. Mutta toinen tekijä on myös erilaiset köyhyyskokemukset, jotka on erityisen yleisiä näillä romanitaustaisilla henkilöillä. Eli jopa se, että pelätään ruoan loppumista, niin on varsin yleistä. No, näistä ajatuksista haluaisin nostaa tästä haasteita silloin, kun me puhutaan näiden väestöryhmien, eli ulkomaalaistaustaisten tai etnisten vähemmistöjen terveysneuvonnasta ja hoidosta, lihavuuden ehkäisyssä ja lihavuuden hoidossa.
niin ensinnäkin voi olla se, että erityisesti heillä se, että hoitoon ei ole helppo päästä, terveyskeskus vastaanottoaikoja ei ole helppo saada, voi olla erityinen iso haaste. Heillä voi olla paljon koettua syrjintää ja epäasiallista kohtelua, jota on koettu myös terveyspalveluissa, joka estää sitä hoitoon hakeutumista ja toisaalta asioiden keskustelemista avoimesti palvelujen tuottajien kanssa. Toisaalta korkeat hinnat, jotka meillä monessa harrastuksessa ja liikunnassa, jotka voi olla esteenä. Meidän terveelliset elintarvikkeet on kalliimpia kuin ei-terveelliset elintarvikkeet. Ja toisaalta sitten tosiaan voi olla haasteita hakeutua erilaisiin terveyttä edistävien toimintojen piiriin. Voi olla kieli- ja kommunikaatiovaikeuksia. Voi olla suuria haasteita terveystiedon ja terveystiedon lukutaidon suhteen, koska voidaan tulla sellaisista taustamaista, missä ei ole sellaisia terveyskasvatuksen tunteja kuin mihin me olemme Suomessa tottuneet. Ja koko ajatus siitä, että miten minun oma kehoni toimii ja miten minä itse voin vaikuttaa omaan terveyteeni, voi olla hyvin vierasta. Voi olla hyvin paljon erilaisia kulttuurieroja, esimerkiksi siinä, mitkä on kehoihanteet ja niin poispäin. Ja voi olla myös epätietoisuutta, että mistä tietoja tai neuvoja saa ja miten niitä löytää ja onko niitä omankielisinä ja onko niitä esimerkkejä juuri siitä oman tyyppisestä ruokavaliosta. Eli tarvitaan sekä tällaisia kohdennettuja toimia ja hankkeita, jotka paneutuu erityisesti näiden väestöryhmien terveyteen ja hyvinvointiin liittyviin kysymyksiin, mutta toisaalta pitää huomioida se, että meidän väestö monimuotoistuu koko ajan, eli kaikissa toimissa, mitä me kehitetään lihavuuden ehkäisyyn tai lihavuuden hoitoon, pitäisi entistä enemmän huomioida myös se, että miten nämä toimii erilaisesta kulttuuritaustasta tulevilla ja erilaisilla ihmisillä. Ja erityisesti tässä tarvitaan taas sitä monialaisuutta. Kun me puhutaan ulkomaalaistaustaisista henkilöistä, niin erityinen haaste on tietysti kotoutumiskoulutus ja kotoutumiseen liittyvät prosessit, joissa pitäisi huomioida terveys myös yhtenä hyvin tärkeänä asiana, samaten kuin esimerkiksi romanien työllistämistoimissa. Ja sitä kautta sitten kehittää sellaisia työmuotoja, missä vaikkapa turvapaikanhakijoiden vastaanottokeskuksissa jo katsotaan sitä, että minkälaisista ruoka-aineista meillä Suomessa ruokaa voidaan valmistaa, mitä saa halvalla ja mistä saa hyvää. Ne ei ole välttämättä niitä samoja, mitä ne on ollut siellä kotimaassa. Järjestöt on tehnyt tässäkin suhteessa Suomessa paljon hyvää työtä Martoilla ja monilla järjestöillä on ollut erilaisia maahanmuuttajanaisten kokkauskursseja ja muuta, jossa sitten esimerkiksi samalla opetetaan sitä kieltä, että tämä on porkkana ja tästä voidaan tehdä monenlaista erilaista ruokaa. Ja samalla tutustutaan, vaikka jos se kokkauskurssi on vaikka koulun tiloissa, niin samalla tutustutaan, että minkälainen on suomalainen koulu. Ja näissä tarvitaan monenlaisia toimia ja pitää päästä miettimään niitä, miten ne sitten käytännössä voidaan toteuttaa kussakin kunnassa. Eli meillä on THL:llä tämmöinen monet toimintaryhmä, eli tämän Monetin toiminnan puitteissa on hyvin monenlaista erilaista hanketta ja tutkimusta käynnissä tänä päivänä. Ja erinomaiset nettisivut meillä on, että sieltä kautta löytyy paljon hyviä niin kuin tietoja ja hyviä jopa tämmöisiä videoita ja ohjaus- ja koulutusmateriaaleja, joihin kannattaa tutustua. Ja ennen kaikkea täytyy vielä lopuksi korostaa sitä, että muistetaan se, että jokainen ulkomaalaistaustainen henkilö, jokainen romaani, jokainen erilaiseen etniseen ryhmään kuuluva on myös yksilö. Ja häntä pitää pyrkiä kuulemaan ja kuuntelemaan samalla tavalla kuin ketä tahansa muuta asiakasta. Et erityisesti nämä on sellaisia ryhmiä, joihin hyvin helposti ja tiedostamattakin meillä itsellämme kohdistuu erilaisia ennakko-oletuksia. Ja
täytyy muistaa se, että vaikka vastassa on somalitaustainen nainen, niin hän saattaa olla korkeasti koulutettu, Suomessa syntynyt. Ja lähdetään silloin ihan eri lailla keskustelemaan hänen kanssaan kuin se, että hän on hiljakkoin Suomeen tullut ja juuri ei lainkaan muodollista koulutusta saanut. Mielellään vastaan kysymyksiin. Joo. Kiitoksia. Tämä on mielenkiintoinen aihe ja ihan todella selviää tästä, että miten tarvitaan lisää tietoa näistä henkilöistä ja varmaan tulevaisuudessa se tulee, jos jotakin, niin vaan lisääntymään, että ja heistä, miten heillä menee ja minkälaista tavallaan neuvontaa, terveysneuvontaa voisi ehkä sen kotoutumisprosessin aikana suomalainen yhteiskunta tarjota. Olisiko teillä kysyttävää Päivikiltä? No, tänne on tullut chattiin näin kommentti tai toivomus, että materiaalissa otetaan huomioon, että osa ei osaa lukea, osa vanhemmista. Ja, eli kuvat on tärkeitä, nimenomaan siis ulkomaalaistaustaisiin perheisiin liittyen tämä kommentti. Erilaisia ihmisiä, että sieltä voi tunnistaa itsensä, että sen takia näissä meidän slaidisarjoissa esimerkiksi on nyt kiinnitetty paljon huomioon siihen, että siellä näkyy se, että me ollaan erilaisia. Niin, aivan. Kyllä, ja näistä on hyviä esimerkkejä kyllä monista Euroopan maista ja Suomessakin järjestöt jonkun verran jo kehittänyt, mutta paljon tässä olisi vielä tehtävä.